Hobitti eli sinne ja takaisin. Ensimmäinen luku, odottamaton juhla. Kolossa maan sisällä asui hobitti. Kolo ei ollut niitä inhottavia likaisia ja märkiä koloja, jotka ovat täynnä madonpäitä ja haisevat ummehtuneelta, eikä myöskään kuiva, paljas hiekkainen kolo, jossa ei ole paikkaa missä istua eikä mitään mitä syödä. Sanalla sanoen se oli hobitin kolo, mikä merkitsee mukavuutta. Kolon ovi oli pyöreä kuin laivan ikkuna ja vihreäksi maalattu, ja täsmälleen keskellä ovea oli kiiltävä keltainen messinkinuppi. Ovi aukesi putken muotoiseen tunnelimaiseen eteiseen, huomattavan kodikkaaseen savuttomaan eteiskäytävään, jossa oli paneloidut seinät, mattolaattelattialla, seinustoilla puleerattuja tuoleja ja seinässä liutanauloja hatuille ja takeille. Hobitti näet piti vieraista. Käytävä kiemurteli yhä syvemmälle mäen kylkeen. Niillä main mäkeä kutsuttiin kukkulaksi monen virstan säteellä. Ja sen seinissä oli monia pieniä pyöreitä ovia, ensin toisella ja sitten toisella puolella. Hobitin kodissa ei ollut portaita. Makuukamarit, kylpyhuoneet, kellarit ja ruokakomerot, joita oli monta. Vaatevarastot. Hänellä oli kokonaisia huoneita pelkästään vaatteiden säilyttämistä varten. Keittiöt ja ruokasalit sijaitsivat kaikki samassa kerroksessa, suorastaan saman käytävän varrella. Parhaat huoneet olivat kaikki vasemmalla ulkoa tultaessa, sillä vain sen puolen huoneissa oli ikkunat, syvät pyöreät ikkunat, joista näki puutarhaan ja sen taakse joelle viettäville laitumille. Tämä nimenomainen hobitti oli varsin vauras hobitti, ja hänen nimensä oli Reppuli. Reppulit olivat asuneet Kukkulan tienoilla ylimuistoisista ajoista, ja heitä pidettiin hyvin kunnianarvoisena väkenä, ei vain siksi, että useimmat olivat rikkaita, vaan myös siksi, että he eivät koskaan joutuneet mihinkään seikkailuihin, eikä heille tapahtunut mitään odottamatonta. Ilman kysymisen vaivaakin saattoi tietää, mitä joku reppuli johonkin kysymykseen vastasi. Tämä on kertomus siitä, kuinka eräs reppuli joutui seikkailuun ja yllätti itsensä sanomasta ja tekemästä ties mitä kerrassaan odottamatonta. Ehkä hän menetti naapuriensa kunnioituksen, mutta hän saavutti. No, saatte nähdä, saavuttiko hän loppujen lopuksi mitään. Tämän hobitin äiti. Mikä on hobitti? Taitaa olla niin, että tätä nykyään täytyy selittää, minkälaisia hobitit ovat, sillä he ovat käyneet harvinaisiksi ja karttavat isoja ihmisiä niin kuin he meitä kutsuvat. He ovat, tai olivat, pienikokoinen kansa, siinä puolet meidän pituudestamme, pienempiä kuin parrakas kääpiöiden suku. Hobiteilla ei ole partaa. He ovat tekemisissä taikuuden kanssa vain vähän, jos ollenkaan, mikäli ei oteta lukuun arkipäiväistä taikuutta, jonka avulla he osaavat kadota hiljaa ja joutuisasti, kun sellaiset isot ja tyhmät otukset kuin te ja minä tallustamme heitä kohti melskaten kuin elefantit, niin että he kuulevat tulomme virstojen päähän. Heillä on taipumusta lihomiseen, he pukeutuvat kirkkaisiin väreihin, pääasiallisesti vihreään ja keltaiseen. Kenkiä he eivät käytä, koska heidän jalkapohjissaan on luonnostaan paksut hanturat, ja päältä heidän jalkojaan peittää tuuhea lämmin ruskea, tukankaltainen karva. Tukka heillä on kihara. Heillä on pitkät näppärät ruskeat sormet, hyvän tahtoiset kasvot, ja he nauravat syvältä ja mehevästi, etenkin päivällisen jälkeen, jota he nauttivat 2 päivässä, milloin se vain käy päinsä. Nyt tiedätte sen verran, että voimme jatkaa. Kuten sanoin, tämän hobitin äiti, siis Bilbo Reppulin äiti, oli kuuluisa Belladonna Tuk, yksi vanhan Tukin 3 huomattavasta tyttärestä. Vanha Tuk oli ollut Kukkulan juurella virtaavan Virraksi kutsutun joen toisella puolella asuvien hobittien päämies. Usein väitettiin muiden sukujen piirissä, että kauan sitten joku Tukien esi-isä olisi ottanut puolisokseen Haltian. Väite oli tietenkin vailla päätä tai häntää. Mutta on totta, että Tukeessa oli jotakin visusti epähobittimaista, ja joskus jotkut Tuk-klaanin jäsenet lähtivät seikkailuun. He hävisivät huomiota herättämättä, ja suku painoi asian villaisella, mutta tosiasiaksi jäi, että Tukit eivät olleet ihan yhtä kunniallista väkeä kuin reppulit, vaikka he olivat ilman muuta rikkaampia. Ei niin, että Belladonna Tukilla olisi ollut mitään seikkailuja sen jälkeen, kun hänestä tuli Bungo Reppulin vaimo. Bungo, joka oli Bilbon isä, rakensi vaimolleen, osittain hänen rahoillaan, hienoimman hobitin kolon, mitä Kukkulan yllä tai alla tai virran takana oli koskaan nähty, ja siellä he asuivat päiviensä päähän. Mutta on silti todennäköistä, että heidän ainoa poikansa Bilbo
joka näytti aivan kunnollisen ja mutkattoman isänsä kopiolta ja käyttäytyi täysin hänen laillaan, oli sittenkin perinnyt jotakin omituista tukien puolelta, jotain, joka vain odotti tilaisuutta päästä esiin. Tilaisuutta ei tullut ennen kuin Bilbo oli täysikasvuinen, siinä 50, ja asui isänsä rakentamassa kauniissa Hobbitin kolossa, jonka olen juuri teille kuvailut. Ei ennen kuin hän näytti tosiaan asettuneen peruuttamattomasti aloilleen. Jonkin merkillisen sattuman oikusta. Eräänä aamuna kauan sitten, kun maailma oli hiljaisempi, melua oli vähemmän ja vihreyttä oli enemmän, ja hobitteja oli vielä paljon, ja heillä oli kaikkea yllin kyllin. Bilbo Reppuli seisoi ovensa edustalla aamiaisen jälkeen ja poltteli valtavaa puista piippua, joka ulottui melkein hänen karvaisiin varpaisiinsa saakka, jotka hän oli siististi kammannut. Kun ohitse kulki Gandalf. Gandalf, jos olisitte kuulleet 1/4 siitä, mitä minä olen hänestä kuullut, ja minä olen kuullut kaikesta vain murto-osan, tietäisitte nyt varautua mitä merkillisimpään tarinaan. Tarinoita ja seikkailuja syntyy kuin sieniä sateella, missä ikinä hän liikkui. Hän ei ollut käynyt täällä kukkulalla päin moneen aikaan. Itse asiassa ei sen jälkeen, kun vanha Tuk oli kuollut, ja hobbitit olivat melkein unohtaneet, miltä hän näytti. Hän oli ollut omilla asioillaan kukkulan takana ja virran tuolla puolen, siitä asti kun he olivat olleet pieniä hobittipoikia ja hobittityttöjä. Bilbo, joka ei osannut epäillä mitään, näki vain vanhan miehen, jolla oli sauva. Miehellä oli suippo, sininen hattu, pitkä harmaa kaapu, hopeanvärinen huivi, jonka päällä pitkä valkoinen parta ulottui vyötäisille saakka, sekä isot mustat saappaat. Hyvät huomenet, sanoi Bilbo, ja tarkoitti mitä sanoi. Aurinko paistoi ja ruoho oli vihreä. Mutta Gandalf katsoi häneen tuuheiden kulmakarvojen alta, jotka olivat niin pitkät, että ne ulottuivat hatullierin yli. Mitä tarkoitatte? Hän kysyi. Toivotatteko minulle hyvää huomenta, vai tahdotteko sanoa, että huomenet ovat hyvät, riippumatta siitä, mitä mieltä minä olen? Vaiko, että teillä on hyvä olo näinä huomenina? Vai kenties, että huomenna sopii olla hyvä? Kaikkea samalla kertaa, sanoi Bilbo. Ja kaupan päälle huomenna on hyvä piipullisen polttamiseen ulkosalla. Jos teillä on piippu mukana, istukaa ja täyttäkää se massistani. Kiirettä ei ole, meillä on koko päivä edessä. Ja Bilbo istui penkille ovensa viereen, pani sääret ristiin ja puhalsi ilmoille upean harmaan savurenkaan, joka leijaili ilmaan rikkoutumatta ja purjehti kukkulan yli. Oikein soma, sanoi Gandalf. Mutta minulla ei ole aikaa puhaltaa savurenkaita tänä aamuna. Minä etsin jotakuta mukaan seikkailuun, jota olen järjestämässä, eikä ketään tahdo löytyä. Ei varmaan hevin löydykään täältä meiltä päin. Me olemme yksinkertaista hiljaista väkeä, eivätkä seikkailut ole minua varten. Ikäviä ja epämukavia hankkeita, joista on vain häiriötä. Hyvässä lykyssä myöhästyy päivälliseltä, en käsitä mitä kukaan niissä näkee, sanoi herra Reppulimme ja työnsi peukalon olkaimen alle ja puhalsi ilmoille uuden entistä isomman savurenkaan. Sitten hän otti esiin aamun kirjeet ja ryhtyi lukemaan niitä, eikä ollut huomaapinaa vanhusta. Hän oli päättänyt, ettei Gandalf ollut sellaista seuraa, jota hän kaipasi, ja hän toivoi tämän lähtevän. Mutta vanhus ei liikahtanutkaan. Hän istui nojaten sauvaansa ja tuijotti hobittia sanomatta mitään, kunnes Bilbo kiusaantui, ja häntä alkoi jopa vähän suututtaa. Hyvä herra, hän sanoi viimein. Täällä ei tarvita mitään seikkailuja, kiitos vain. Voitte yrittää, jos kukkulan ja virran tuolla puolen onnestaisi. Hyvästi. Tällä hän tarkoitti, että keskustelu oli päättynyt. Sanotte hyvä herra ja hyvästi, mutta ette tarkoita hyvää, sanoi Gandalf. Tarkoitatte, että tahdotte päästä minusta eroon ja että minun olisi parasta jatkaa matkaa. En toki, hyvä herra. Kuulkaa, minä en taida tietää teidän nimeänne. Kyllä vain. Ja minä tiedän sinun nimesi, Bilbo Reppuli. Ja sinä tiedät minun nimeni, vaikka et muista, että se on minun nimeni. Minä olen Gandalf, ja Gandalf on yhtä kuin minä. Ajatella, että saan nähdä sen päivän, jolloin Belladonna Tukin poika hätistelee minua oveltaan kuin mitäkin nappikauppiasta. Gandalf! Oi että Gandalf! Voi hyvänen aika! Et kai sinä ole se vaelteleva velho, joka antoi vanhalle Tukille taikakalvosin napit, jotka kiinnittyivät itsestään, eivätkä irronneet ennen kuin käskystä. Et kai sinä ole se ihmemies, joka kertoi juhlissa uskomattomia tarinoita lohikäärmeistä ja hiisistä,
ja jättiläisistä ja prinsessoiden pelastamisesta ja leskenpojan hyvästä onnesta. Et kai se mies, joka osasi järjestää aivan erinomaisen upeita ilotulituksia. Ne minä muistan. Vanha tukti lasi niitä aina keskikesän aatoksi. He olivat upeita. Ilmassa säkenöi suuria liioja ja leijonankitoja ja kultasateita, jotka viipyivät tummenevalla taivaalla koko pitkän illan. Huomaatte jo, että herra Reppuli ei ollut aivan niin proosallinen kuin hän tahtoi itse uskoa, ja että hän piti kovasti kukista. Voi hyvänen aika, hän jatkoi. Et kai sinä ole se Gandalf, jonka ansiosta moni hiljainen tyttö ja poika katosi tietymättömiin lähdettyään hullujen seikkailujen perään. Mitä kaikkea, puihin kiipeilyä, tapaamisia haltioiden kanssa, jopa vesillä purjehtimista aina kaukorannoille saakka. Niin, elämä oli aika tarkoitan, että sinä kyllä sait aikaan melkoista hämminkiä täällä meillä päin yhteen aikaan. Pyydän anteeksi, en tiennyt, että olet yhä hommissa. Kuinka en olisi, velho sanoi. Niin tai näin. On mukava huomata, että et ole unohtanut minua kokonaan. Vaikuttaa siltä, että muistat hyvällä ilotulituksiani, jos et muuta, ja se antaa toivoa. Isoisäsi Tukin ja Belladonna Ressun tähden minä todellakin annan sinulle sen, mitä pyydät. Pyydän anteeksi, en ole pyytänyt mitään. Oletpas jo kahdesti. Olet pyytänyt anteeksi. Minä annan. Itse asiassa menen niin pitkälle, että lähetän sinut tälle seikkailulle. Se huvittaa minua ja sinulle se tekee hyvää. Ja hyötyäkin sinulle siitä on, jos koskaan toivot. Vahinko vain, että minä en tahdo mitään seikkailuja. Kiitos, ei. Ei tänään. Hyvästi. Mutta tule teelle, milloin vaan sinulle sopii. Vaikka huomenna. Tule huomenna. Näkemiin. Tämän sanottuaan hobitti kääntyi ja kiiruhti sisään pyöreästä vihreästä ovestaan ja sulki sen niin nopeasti kuin kehtasi. Velhot ovat sentään velhoja. Mikä ihmeen takia minä pyysin hänet teelle, hän sanoi itsekseen mennessään ruokakomeroon. Hän oli vastikään syönyt aamiaista, mutta arveli, ettei kakunpala tai kaksi ja jotakin juotavaa sen päälle olisi pahitteeksi mukavan säikähdyksen jälkeen. Samaan aikaan seisoi Gandalf yhä oven edessä ja nauroi hartaasti, mutta hiljaa. Hetken kuluttua hän astui askelen ja raapusti sauvansa terävällä kärjellä kummallisen merkin hobitin kauniiseen vihreään ulko-oveen. Hän lähti kävelemään pois juuri samoihin aikoihin, kun Bilbo lopetteli toista kakkupalaa, tuumien mielessään, että oli onnistunut välttämään hyvin kaikki seikkailut. Seuraavana päivänä Bilbo oli melkein unohtanut Gandalfin. Hänen muistinsa ei ollut niitä parhaita, ja hän joutui aina kirjoittamaan kaiken seinällä olevaan tauluun, tähän tapaan Gandalf, T. keskiviikko. Hän oli ollut edellisenä päivänä niin kiihtynyt, että ei ollut muistanut kirjoittaa tauluun mitään. Juuri ennen T-aikaa Soida rämisi ulko-oven kello, ja silloin hän muisti. Hän ryntäsi panemaan pannun tulelle, kattoi pöytään toisen kupin ja lautasen, lisäsi pari ylimääräistä kakkupalaa ja juoksi ovelle. Hän oli aikeissa sanoa, anteeksi, että jouduit odottamaan. Mutta sitten hän näki, ettei tulija ollut ollenkaan Gandalf. Ovella seisoi kääpiö, jonka sininen parta oli työnnetty kultaisen vyön alle ja jonka kirkkaat silmät loistivat tummanvihreän huppulakin reunan alta. Heti Bilbon avattua oven kääpiö tunkeutui sisään kuin odotettu vieras. Hän ripusti hupullisen viittansa lähimpään naulaan ja sanoi kumartaen syvään. Dvalin palveluksessanne. Bilbo Reppuli, teidän palveluksessanne, sanoi hobitti, joka oli niin hämmästynyt, ettei osannut juuri nyt kysyä mitään. Kun seurannut hiljaisuus oli muuttunut kiusalliseksi, hän lisäsi. Minä olin juuri aikeissa juoda teetä. Tule sisään ja juo kanssani. Ehkä hän ilmaisi asian kankeasti, mutta sävy oli ehdottomasti ystävällinen. Mitä itse tekisitte, jos ovestanne tunkeutuisi sisään kutsumaton kääpiö ja ripustaisi viittansa eteisen naulaan ilman selityksen sanaa? He eivät olleet istuneet pöydässä kauaakaan, itse asiassa he olivat ehtineet tuskin kolmanteen kakkupalaan, kun ovikelloa soitettiin taas ja entistä rivakammin. Anteeksi, menen avaamaan, sanoi hobitti ja meni. No vihdoin olet täällä, hän aikoi sanoa Gandalfille tällä kertaa. Mutta tulija ei ollut Gandalf. Velhon sijaan ovella seisoi kääpiö, joka näytti hyvin vanhalta. Hänellä oli valkoinen parta ja kirkkaanpunainen huppulakki, ja hänkin änkäsi sisään heti kun ovi oli auki, ikään kuin hänet olisi kutsuttu. Heitä on siis alkanut tulla, hän sanoi, huomatessaan Dvalinin viitan, joka roikkui naulassa. Hän ripusti oman punaisen viittansa sen viereen, painoi käden rinnalle ja sanoi, Balin palveluksessanne.
Kiitos, sanoi Bilbo henkeä haukkoen. Vastaus ei ollut etiketin mukainen, mutta heitä on siis alkanut tulla, oli järkyttänyt hänet perin pohjin. Hän piti vieraista, mutta mieluiten hän tunsi vieraat etukäteen, jos mahdollista kutsui heidät itse. Hänen päähänsä pälkähti kauhea ajatus, että kakku saattaisi loppua kesken, ja silloin hän oli isäntä ja tiesi velvollisuutensa ja piti niistä kiinni millä hinnalla hyvänsä. Hänen itsensä olisi ehkä jäätävä ilman. Tulkaa sisään, tee on katettu, hän sai sanotuksi vedettyään ensin pitkään henkeä. Ottaisin mieluummin olutta, jos se on teille sama, hyvä herra, sanoi valkopartainen Balin. Mutta kakku käy hyvin, onko siemenkakkua? Vaikka kuinka, kuuli Bilbo vastaavansa omaksi hämmästyksekseen, ja saman hämmästyksen vallassa hän seurasi omaa kiiruttamistaan kellariin täyttämään oluttuoppia, ja sitten ruokakomeroon noutamaan 2 kaunista siemenkakkua, jotka hän oli leiponut samana iltapäivänä illallisen jälkeistä napostelua varten. Kun hän palasi, Baalit ja Balin juttelivat kuin vanhat ystävät. Itse asiassa he olivat veljeksiä. Bilbo pamautti oluen ja kakun pöytään heidän eteensä, kun ovikello soida rämisi kerran ja sitten toisen. Nyt se on Gandalf, hän ajatteli kiiruhtaessaan läähättäen käytävää myöten ovelle. Mutta ei. Sieltä tuli 2 kääpiötä lisää. Molemmilla oli sininen huppulakki, hopeinen vyö ja kellertävä parta, ja kummankin olalla oli työkalupussi ja labio. He hypähtivät sisään heti, kun ovi oli auki, eikä Bilbo hämmästynyt juuri lainkaan. Miten voin palvella teitä, hyvät kääpiöt, hän kysyi. Kilipalveluksessanne, sanoi toinen. Ynnä fili, lisäsi toinen, ja kumpainenkin tempaisi lakin päästään ja kumarsi. Teidän ja sukunne palveluksessa, vastasi Bilbo, joka tällä kertaa jo muisti hyvät tavat. Dvalin ja Balin ovat näemme jo täällä, sanoi Kili. Liitytään sakkiin. Sakkiin, ajatteli herra Reppuli. En pidä sanan kaiusta. Täytyy istua hetki ja koota ajatukset ja hulauttaa jotain kurkkua. Hän oli vasta ehtinyt siemaista tuopista kerran. Hän seisoi nurkassa, kun taas kääpiöt istuivat pöydän ääressä ja puhuivat kaivoksista ja kullasta ja kahnauksista hiisien kanssa ja lohikäärmeiden rosvoretkistä ynnä kaikenlaista muista asioista, joita hän ei ymmärtänyt eikä halunnutkaan ymmärtää, koska ne kuulostivat liikaa seikkailulta. Kun hänen ovikellonsa jälleen soi ding dong kling plong, ikään kuin joku tuhma hobittiviikari olisi yrittänyt kiskoa kellonnyöriä irti. Ovella on joku, Bilbo sanoi räpytellen silmiä. Monta jokua, äänestä päätellen 4, Fili sanoi. Sitä paitsi me näimme heidät kaukana jäljessämme. Hobittiressu istuutui veteisen penkille ja painoi pään käsiin ja mietti, mitä oli tapahtunut ja mitä vielä tapahtuisi, ja jäisikö koko joukko illalliselle. Ovikello soi entistäkin rämäkämmin ja hän sai juosta ovelle. Tulijoita ei kuitenkaan ollut 4, heitä oli 5. Seuraan oli liittynyt vielä 1, sillä aikaa kun hän ihmetteli eteisessä. Tuskin hän oli kääntänyt ovennuppia, kun kaikki olivat jo sisällä ja sanoivat toinen toisensa perään. Palveluksessanne. Dori, Nori, Ori, Oin ja Gloin olivat heidän nimensä, ja kohta riippui eteisen nauloissa 2 sinipunaista huppulakkia, 1 harmaa, 1 ruskea ja 1 valkoinen, ja kääpiöt marssivat leveät kämmenet hopea- ja kultavöiden alla muiden luo. Seurue muistutti jo sakkia. Jotkut pyysivät olutta, toiset portteria, 1 kahvia ja kaikki kakkua, ja Hobbitilla riitti kiireistä touhua vähäksi aikaa. Iso kahvipannu oli juuri laskettu takankulmalle, siemenkakut oli popsittu, ja kääpiöt olivat aloittamassa seuraavaa kierrosta, voilla voideltuja teeleipiä, kun kuului luja koputus. Ovikollo ei soinut, vaan joku paukutti Hobbitin sievää vihreää ovea lujaa ja kepillä. Bilbo ryntäsi eteiskäytävää myöten ovelle, ja nyt hän oli vihainen ja aivan poissa tolaltaan. Näin tuskastuttavaa keskiviikkoa hän ei muistanut eläessään kokeneensa. Hän nykäisi oven auki ja koko joukko tuupertui sisään toistensa päälle. Lisää kääpiöitä, 4 lisää. Ja heidän takanaan Gandalf, joka nojasi sauvaansa ja nauroi. Hän oli tehnyt melkoisen kolhun Hobbitin kauniiseen oveen ja oli samalla sattumoisin poistanut siitä salaisen merkin, jonka hän oli siihen piirtänyt edellisenä aamuna. Rauhallisesti, rauhallisesti, hän sanoi. Ei ole ollenkaan sinun tapaistasi, Bilbo. Pitää vieraita odottamassa ja pamauttaa ovi auki kuin korkkipyssyn korkki. Saanko esitellä? Bifur, Bofur, Bombur ja ennen muuta Thorin. Palveluksessanne,
sanoivat Bifur, Bofur ja Bombur seisten rintarinnan. Sitten he ripustivat naulaan 2 keltaista huppulakkia ja 1 vaaleanvihreän sekä myös taivaan sinisen, jossa oli pitkä hopea tupsu. Tämä viimeksi mainittu kuului Thorinille, joka oli erinomaisen tärkeä kääpiö. Jos totta puhutaan, hän oli itse suuri Thorin tammikilpi, jota ei ollenkaan miellyttänyt kupsahtaa Bilbon ovimatolle Bifurin, Bofurin ja Bomburin alle. Kaiken kukkuraksi Bombur oli valtavan paksu ja painava. Thorin käyttäytyikin suorastaan koppavasti, eikä puhunut palvelemisesta mitään, mutta herra Reppuli Raukka pyyteli anteeksi niin monta kertaa, että Thorin murahti viimein, mitäpä tuosta, ja hänen julmistunut ilmeensä silisi. Nyt olemme täällä kaikki, sanoi Gandalf katsoen 13 lakin riviä, irrotettavia juhlahuppuja parasta laatua ja omaa lakkiaan, jotka kaikki riippuivat eteisen nauloissa. Vaikuttaa hilpeältä. Toivottavasti Matti Myöhäisille on jäänyt jotakin syötävää ja juotavaa. Mikä tuon? Teetäkö? Ei kiitos, minä taidan ottaa punaviiniä. Samoin minä, sanoi Thorin. Ja vadelmahilloa ja omenapiirakkaa, sanoi Bifur. Ja täytetorttuja ja juustoa, sanoi Bofur. Ja lihapaistosta ja salaattia, sanoi Bombur. Ja lisää kakkua ja olutta ja kahvia, jos sopii, huusivat muut kääpiöt oven takaa. Pane pari munaa kiehumaan, ole hyvä, huusi Gandalf Hobbitin perään hänen tallustellessaan ruokakomerolle päin. Ja tuo myös kylmää kanaa ja etikkasäilykkeitä. Näyttää tuntevan ruokavarastoni yhtä hyvin kuin minä, tuumi herra Reppuli, joka oli kerrassaan pyörällä päästään ja aprikoi jo oliko jokin onneton seikkailu tunkeutunut hänen kotinsa seinien sisäpuolelle. Saatuaan kaikki pullot ja ruokavärit ja veitset ja haarukat ja lasit ja lautaset ja lusikat ynnä muut lastatuiksi isoille tarjottimille, hänen tuli kuuma. Hänen naamansa punotti ja häntä rupesi suututtamaan. Voi peijoona ja jukranpujut näitä kääpiöitä, hän sanoi ääneen. Voisivat vähän auttaa. Ja ihme ja kumma. Siinä seisovat Baalin ja Dvalin keittiön ovella ja Filia Kili heidän takanaan. Ja ennen kuin Bilbo oli saanut sanaa suustaan, he olivat kiikuttaneet tarjottimet ja pari pientä pöytää saliin ja kattaneet kaiken sievästi. Gandalf istui arvopaikalla ja 13 kääpiötä hänen ympärillään. Bilbo istui jakkaralla takan edessä nakertaen korppua, hänen ruokahalunsa oli tipotiessään, ja yritti näyttää siltä, kun tämä kaikki olisi ollut aivan tavanomaista, eikä missään tekemisissä minkään seikkailun kanssa. Kääpiöt söivät ja puhuivat ja aika kului. Viime he työsivät tuolinsa taakse ja Bilbo nousi kootakseen lasit ja lautaset. Te kai jäätte kaikki illalliselle, hän sanoi kaikkein kohteliammalla ja mitään ilmaisemattomimmalla äänellään. Totta kai, sanoi Thorin, ja pitempäänkin. Meiltä menee rutkasti aikaa ennen kuin asiat on selvitetty, ja sitä ennen pitää saada musiikkia, pöytä puhtaaksi. Siinä samassa 12 kääpiötä. Thorin ei mennyt mukaan, hän oli liian tärkeä henkilö sellaiseen, hän jäi juttelemaan Gandalfin kanssa. Hyppäsi jaloilleen ja he kokosivat lautaset korkeiksi pinoiksi. Odottamatta tarjottimia he suunnistivat saman tien keittiön, kummassakin kädessä huojuva lautaspino, jonka päällä keikkui pullo, ja Hobbitti juoksi heidän perässään melkein vikisten säikähdyksestä. Varokaa, hyvät kääpiöt! Ja älkää nyt, kyllä minä selviän tästä yksinkin. Mutta kääpiöt eivät olleet moksiskaan, vaan alkoivat laulaa. Lasit, lautaset rikki, ne roskiin saa viedä, veitset ja haarukat väännelkää, sitä ei Bilbo Reppuli siedä, pullokin murskaksi iskeekää. Repikää liina ja tallokaa rasvaa, kaatakaa maitoa lattialle, matolle antakaa luukasan kasvaa, viiniä roiskikaa kaikkialle. Mättäkää ruukut kiehuvaan pataan, survokaa niitä petkeleellä. Jos jokin ei murene siruun sataan, sitä eteisen seinää voi mätkäytellä. Sitä ei Bilbo Reppuli siedä, siis varojen lautaset pois pitää viedä. Eivätkä he tietenkään tehneet mitään sinne päinkään, vaan kaikki pestiin ja pantiin paikoilleen, varmasti ja vauhdikkaasti Hobbitin pyörähdellessä keskellä keittiön lattia ja yrittäessä seurata, mitä kukin teki. Sitten he menivät takaisin ja tapasivat Thorinin istumasta, jalat takan suojuksella piippua polttamassa. Hän puhalteli suunnattoman suuria savurenkaita, ja minne hän tahtoi renkaan menevän, se meni. Savupiipusta ylös, tai kellon tai takareunan taakse, tai pöydän alle, tai pyörimään katon rajaan, mutta meni rengas minne tahansa. Gandalfia se ei päässyt pakoon. Gandalf pölläytti, pienemmän savurenkaan lyhyestä savipiipustaan jokikisen Thorinin ison renkaan lävitse. Tempun tehtyään Gandalfin rengas muuttui vihreäksi ja palasi velhon pään päälle leijumaan.
Niitä leijui hänen yläpuolellaan jo iso pilvi, ja illan hämärässä vaikutelmassa oli outo ja noitavainen. Bilbo juuttui katselemaan. Hän piti tavattomasti savurenkaista, ja sitten hän punastui muistaessaan, miten ylpeä hän oli eilen aamulla ollut savurenkaista, jotka hän oli puhaltanut vastatuuleen kukkulan yli. Nyt musiikkia, sanoi Thorin. Soittopelit esiin. Kili ja Fili kiiruhtivat pusseilleen ja toivat tullessaan pienet viulut. Dori, Nori ja Ori vetivät nuttujensa kätköistä esiin huilut. Bombur toi eteisestä rummun, ja Bifur ja Bofurkin poistuivat huoneesta ja palasivat mukanaan klarinetit, jotka he olivat jättäneet matkasauvojen viereen. Dvalin ja Balin sanoivat, meidän pelimme taisivat jäädä kuistille. Tuokaa tullessanne sitten minunkin, sanoi Thorin. Palatessaan heillä oli mukanaan kääpiön kokoiset violat sekä vihreään kankaaseen käärittynä Thorinin harppu. Harppu oli siro ja kultainen, ja kun Thorin näpäytti ensimmäisen soinnun, alkoi soitanto siinä samassa, niin äkkiä ja kauniina, että Bilbo unohti kaiken muun ja tempautui musiikin mukana öisille maille vieraiden kuiden alle kauas virran toiselle puolen ja matkojen päähän tästä mäenalaisesta hobittikolosta. Pimeä hiipi huoneeseen pienestä ikkunasta, joka avautui kukkulan rinteeseen. Takka tuli lepatti, oli huhtikuu. Gandalfin parran varjo huojui seinällä ja yhä kääpiöt soittivat. Pimeä täytti koko huoneen ja tuli sammui ja varjot katosivat ja yhä kääpiöt soittivat. Ja heidän siinä soittaessaan aloitti yksi laulun, johon kohta yhtyi toinen. He lauloivat niin kuin kääpiöt laulavat syvältä kurkusta muinaisten kotiensa uumenissa. Ja täältä se kuulosti, jos siitä nyt voi mitään kuvaa saada ilman soittoa. Yli sumuisten kylmien vuorien noiden, syvyyksiin ikiluolien onkaloiden, matka jatkuessaan ennen kuin sarastaa luoksen lumotun kullan kammioiden. Muinoin kääpiöt laativat taikojaan, soi moukarin kalke allamaan, jopa kuiluissa, joissa päivän valosta poissa nukkui mustia varjoja koloissaan. Kuninkaille ja haltijaherroille oivat, he kultaiset aarteet vasaroivat, hyvin takojan taidoin ja lokivin aidoin, he miekan kahvankin koristaa voivat. Hopeaisiin käätyihin tähtien palon he yhdistivät, ja kruunuihin jalan, tulen lohikäärmeen, liki niiden päärmeen he punoivat kuun ja auringon valon. Yli sumuisten kylmien vuorien noiden, syvyyksiin ikiluolien onkaloiden, matka jatkuessaan ennen kuin sarastaa, matka kadonneen kullan vaatijoiden. He takoivat kullasta maljojansa ja harppujaan pian sen unohti kansa, ja laulua monta muille tuntematonta he lauloivat pimeissä piiloissansa. Kävi kohina harjun hongikossa ja tuuli ujelsi yössä, jossa tulen punahohti, lieskat leimusi kohti, puut säihkyivät soihtuina aarniossa. Soi laaksossa moikina kellojen ja ihmiset katsoivat kalveten, nyt näki likeltä ihan lohikäärmeen vihan, se kylän tornit sorti ja talot sen. Vuori sausi mustana alla kuun tylyn ja kääpiöt kuulivat tuomion jylyn. He luoliin pakenivat, vaan heidät tuhosivat, lohikäärmeen lieskat alla kuun tylyn. Yli sumuisten julmien vuorien, syvyyksiin ikiluolien pimeiden, käy meidän tiemme, ja varmasti viemme pois harppumme kultamme hallusta sen. Heidän laulaessaan hobitissa liikahti rakkaus esineisiin, jotka olivat käsien, taidon tai taian tekoa, ja kauniita. Se oli raju ja omaansa vartioiva rakkaus, halu, joka paloi kääpiöiden sydämessä. Silloin hänessä ailahti jotain tukkilaista, ja hänen teki mieli näkemään suuria vuoria ja kuulemaan mäntyjen ja vesiputousten huminaa ja tutkimaan luolia ja puristamaan kädessään miekkaa kävelykepin sijaan. Hän katsoi ulos ikkunasta. Tähdet loistivat tummalla taivaalla puiden latvojen yllä. Hän ajatteli kääpiöiden jalokiviä, jotka kimaltelivat pimeissä luolissa. Äkkiä leimahti metsässä virran takana liekki. Joku varmaan sytytti nuotion. Ja hän ajatteli rosvoavia lohikäärmeitä ja että sellainen saattaisi tulla hänen hiljaiselle kukkulalleen ja syttää sen tuleen. Hän värähti, ja 1-2 hän oli jälleen pelkkä Alismäen repunpään herra Reppuli. Hän nousi vavisten seisomaan. Hän aikoi lähteä hakemaan lamppua,
Tai ehkä hän aikoi teeskennellä, että hän lähtisi hakemaan lamppua, mutta menisikin kellariin oluttynnyreiden taakse piiloon odottamaan, että viimeinenkin kääpiö oli lähtenyt talosta. Äkkiä hän käsitti, että laulu ja soitto olivat loppuneet ja että kaikki katsoivat häneen silmät pimeässä kiiluen. Minne olette menossa? Kysyi Thorin äänellä, josta saattoi päätellä, että hän arvasi sekä sen, että hobitti oli menossa hakemaan lamppua, että sen, että hän ei ollut. Jos menisin hakemaan valoa, sanoi Bilbo hiukan anteeksi pyytävästi. Meitä miellyttää pimeä, sanoivat kääpiöt. Pimeässä pimeät tuumat puidaan. Aamunkoittoon on vielä monta tuntia. Niin aivan, sanoi Bilbo ja istuutui kiireimmiten. Hän ei osunut jakkaraan, vaan istahti verkkosuojuksen päälle ja kaatoi hiilihangon ja tuhkalapion niin, että kolina kävi. Shh, sanoi Gandalf. Annetaan Thorinin puhua. Ja näin aloitti Thorin. Gandalf, kääpiöt, herra Reppuli. Me olemme kokoontuneet yhteen ystävän ja salaliittolaisen luo. Tämän erinomaisen ja uskaliaan hobitin kotiin. Älkööt hänen varpaansa ikinä kaljuuntuko. Kiitetty olkoon hänen oluensa ja viininsä. Thorin vaikeni vetääkseen henkeä ja antaakseen hobitille tilaisuuden lausua kiitoksen sanoja, mutta onnettomalta Bilbo Reppulilta olivat kohteliaisuudet menneet ohi korvien, ja hän aukoi suutaan vastustaakseen sellaisia ilmauksia kuin uskalias ja mikä pahempaa salaliittolainen, joskaan suusta ei tullut ääntä, koska hän oli niin poissa raiteeltaan. Niin Thorin jatkoi. Olemme kokoontuneet keskustelemaan suunnitelmista, menetelmistä, menettelytavoista, tarkoitusperistä ja keinoista, ennen kuin sarastaamme aloitamme pitkän matkan, jolta jotkut meistä, tai kenties kaikki, lukunottamatta ystäväämme ja neuvonantajamme tietäväistä velhoamme Gandalfia, voivat jäädä palaamatta. Tämä on juhlallinen hetki. Tarkoituksemme on, niin oletan, kaikkien tiedossa. Arvon herra Reppulille ja kuka ties joillekin nuorille kääpiöille, tässä yhteydessä voinen mainita ainakin Filin ja Kilin. Lienee kuitenkin tarpeen selvittää hiukan tarkemmin tilannetta, jossa tällä nimenomaisella hetkellä olemme. Sellainen oli Thorinin tyyli. Hän oli tärkeä kääpiö. Jos hänen olisi sallittu, hän olisi varmaan jatkanut tähän tapaan hengästyksiin asti sanomatta mitään, mitä kaikki eivät jo olisi tienneet. Mutta hänet keskeytettiin kylmästi. Bilboressu ei kestänyt enää. Kuullessaan sanat voivat jäädä palaamatta. Hän tunsi, että huuto teki tuloaan hänen sisällään ja purkautui sitten ilmoille kuin veturin vihellys tunnelista päästyä. Kääpiöt ponkaisivat pystyyn ja pöytä kaatui. Gandalf iski sinisen liekin taikasamaset kärkeen, ja sen valossa voitiin nähdä onneton hobitti polvillaan takan edusmatolla, vapisemassa kuin mikäkin hyytelö. Sitten hän heittäytyi pitkälle lattialle ja huusi kerran toisensa perään, Salama löi! Salama löi! Eivätkä he saaneet hänestä muuta irti pitkään aikaa. He nostivat hänet lattialta ja panivat lepäämään olohuoneen sohvalle, ja jättivät juotavaa hänen ulottuvilleen ja menivät takaisin puimaan pimeitä tuumiaan. Pikku kaveri kiihtyi helposti, sanoi Gandalf, kun he istuutuivat jälleen. Hän sai kohtauksia, mutta hän on omaa luokkaansa, hurja kuin lohikäärme tiukan paikan tullen. Jos olette joskus sattuneet näkemään lohikäärmeen tiukan paikan tullen, ymmärrätte, ettei mokoma väite voi olla muuta kuin runollista liioittelua kenestäkään hobbitista puhuttaessa, vaikka se hobbitti olisi ollut vanhan tukin iso setä Härkäräikkä, joka oli niin isokokoinen hobbitiksi, että hän saattoi ratsastaa hevosella. Viherkenttien taistelussa hän kävi Gramin vuorilta tulleiden örkkien rivistöjä vastaan ja hakkasi niiden kuninkaalta Golfinbulilta pään irti puunujalla. Pää lensi ilmassa puolen vakomitan matkan ja putosi Ganinin koloon, ja näin oli voitettu taistelu ja keksitty samalla pelinimeltä Golf. Para-aikaa toipui kuitenkin omassa olohuoneessaan Härkäräikän jälkeläinen laukeamassa polvessa. Puolisen tuntia ja kunnon kulausta myöhemmin hän hiipi hermostuneena salin ovelle. Ja tähän tapaan siellä puhuttiin. Gloin sanoi, siis tuhahti. Onko hänestä siihen, mitä arvelette? Kyllä Gandalf voi kehua, että hobitti on hurja, mutta ei tarvitse kirkkua kiihdyksissään kuin kerran tuolla tavalla väärällä hetkellä, niin siihen herää lohikäärme ja koko sen suku, ja me saamme surmamme joka sorkka.
Minusta se kuulosti enemmän pelästyneen kuin kiihtyneen henkilön huudolta. Minä sanon, että jos ovessa ei olisi ollut merkkiä, olisin ollut varma, että olemme tulleet väärään taloon. Kun tartuin matolla huohottavaan ja hytkyvään pikku-ukkeliin, minulla oli omat epäilykseni. Minusta hän on enemmän kauppiaan kuin voron näköinen. Silloin herra Reppuli väänsi ovenkahvaa ja astui sisään. Tukin puoli oli voittanut. Hänestä tuntui äkkiä, että hän voisi tulla toimeen ilman vuodetta ja aamiestä, kunhan häntä pidettäisiin hurjana. Mitä tulee sanoihin matolla hytkyvä pikku-ukkeli, ne saivat hänet toden totta hurjistumaan. Monesti jälkeenpäin katui Reppulipuoli hänessä sitä, mitä hän silloin meni tekemään. Ja hän sanoi itselleen, Bilbo, sinä olit hölmö. Sinä lampsit siihen soppaan omin jaloin. Suokaa anteeksi, hän sanoi. Jos on käynyt niin, että olen kuullut sellaista, mikä ei ollut minulle tarkoitettu, en teeskentele ymmärtäväni, mistä on kysymys, tai mitä puhe vorosta tarkoittaa, mutta kuulostaa siltä, tätä hän itse kutsui arvokkuuden säilyttämiseksi, että teidän mielestänne minä en kelpaa mihinkään. Minäpä näytän teille. Minun ovessani ei ole mitään merkkejä, se on maalattu viikko sitten, ja olen varma, että olette erehtyneet talosta. Kun näin ovellani teidän hassut naamanne, minulla oli heti omat epäilykseni. Mutta olkaa kuin talo olisi oikea. Sanokaa mitä on tehtävä, niin minä yritän, vaikka minun olisi käveltävä täältä idän ääreen ja taisteltava viimeisessä erämaassa hirmukäärmeitä vastaan. Minulla oli iso setä nimeltä Härkäräikkä ja oli toki, mutta siitä on aikaa, Gloin sanoi. Minä puhuin nyt teistä, ja ovessanne on kuin onkin merkki. Vakiomerkki, joka ainakin ennen oli yleinen. Voro etsii kunnon työtä, jännitys ja kohtuullinen palkkio edellytyksenä. Niin se yleensä luetaan. Voro on mahdollista korvata sanoilla ammattitaitoinen aarteen metsästäjä. Toiset lukevat sen niin. Meille se on se ja sama. Gandalf kertoi, että näillä kulmilla olisi sellainen mies tarjolla ja että hän oli sopinut tapaamisesta keskiviikkona teeaikaan. Totta kai ovessa on merkki, Gandalf sanoi. Minä panin sen siihen itse. Minulla oli siihen hyvät syyt. Te pyysitte minua etsimään 14 miehen retkikuntaan, ja minä valitsin herra Reppulin. Jos joku sanoo, että valitsin väärän miehen tai väärän talon, niin te voitte kaikessa rauhassa lähteä 13 Pekkaan ja vetää päällenne niin paljon huonoa onnea kuin mieli tekee, tai vaikka painua takaisin louhimaan hiiltä. Hän mulkaisi Gloiniin niin ankarasti, että kääpiö kyyristyi takaisin tuoliinsa, ja kun Bilbo yritti avata suunsa kysyäkseen jotakin, Gandalf kääntyi häneen päin ja kuritisti kulmiaan niin, että kulmakarvat sojottivat ja Bilbo sulki sukkelasti suunsa. No niin, sanoi Gandalf. Niin sitä pitää. Eipäs enää riidellä. Minä olen valinnut herra Reppulin, ja sen luulisi riittävän teille kaikille. Jos minä sanon, että hän on voro, niin hän on voro, tai hänestä tulee sellainen, kun aika koittaa. Hänessä on paljon enemmän aineesta kuin osaatte arvatakaan, ja yhtä ja toista sellaista, mistä hänellä itselläkään ei ole aavistusta. Voi olla, että te jonakin päivänä vielä kiitätte minua, jos saatte elää. No niin, Bilbo poikaseni, hae lamppu, niin valaistaan vähän asiaa. Bilbo toi ison lampun, jossa oli punainen varjostin, ja sen valossa Gandalf levitti pöydälle kartan tapaisen pergamentin palan. Tämän on laatinut sinun isoisäsi Thorin, hän sanoi vastauksena kääpiöiden kiihtyneisiin kysymyksiin. Se on vuoren kartta. Minä en käsitä, mitä apua tästä voi meille olla, sanoi Thorin pettyneenä vilkaistuaan piilosta. Minä muistan kyllä hyvin vuoren ja sitä ympäröivät maata. Ja minä tiedän, missä synkmetsä on, samoin kuin kulottunut nummi, jossa suuret lohikäärmeet sikisivät. Vuoreen on punaisella merkitty lohikäärme, mutta sen löydämme helposti ilmankin, jos joskus pääsemme niin pitkälle, sanoi Balin. Yhtä kohtaa te ette huomanneet. Se on salainen sisäänkäynti. Näettekö yksinäisen riimun vuoren länsipuolella ja nämä riimut ja käden, joka osoittaa sitä? Siitä alkaa salakäytävä alasaleihin. Käytävä on joskus voinut olla salainen, mutta mistä me tiedämme, että se on salainen yhä, kysyi Thorin. Vanha Smaug on asunut vuoressa niin kauan, että sillä on ollut aikaa saada selville kaikki tietämisen arvoinen noista luolista. Se on mahdollista, mutta lohikäärme ei ole voinut käyttää sitä moneen vuoteen. Miksi ei? Koska se on liian ahdas. Ovi 2,5 kyynärää ja 3 voi käydä rinnan, sanovat riimut, eikä Smaug mahdu sen kokoiseen koloon.
Ei mahtunut edes nuorena lohikäärmeenä, saati sitten ahmittuaan sellaisen määrän kääpiöitä ja Laakson ihmisiä. Minusta se kuulostaa aika isolta kololta, vinkaisi Bilbo, jolla ei ollut kokemusta lohikäärmeestä, vaan pelkästään hobbitin koloista. Hän alkoi taas innostua ja unohti pitää suunsa kiinni. Hän piti kovasti kartoista, ja hänen eteisessään roikkui iso, lähitienoita esittävä kartta, johon oli punaisella musteella merkitty hänen rakkaimmat kävelyreittinsä. Miten mokoman ison oven voi pitää piilossa keneltäkään, jos jätetään lohikäärme sikseen, hän kysyi. Teidän täytyy muistaa, että hän oli vain pikkuinen hobitti. Siihen on monia keinoja, vastasi Gandalf, mutta me emme voi tietää, miten tämä on kätketty menemättä katsomaan. Kartasta voisi päätellä, että käytävän suulla on suljettu ovi, joka sulautuu täydellisesti vuoren kylkeen. Se on kääpiöiden yleinen menetelmä. Onko käsitykseni oikea? On, sanoi Thorin. Sitä paitsi, sanoi Gandalf, unohdin mainita, että kartan mukaan kuuluu avain, pieni ja merkillinen. Se on tässä, hän sanoi ja ojensi Thorinille hopeasta tehdyn avaimen, jossa oli pitkä varsi ja monimutkainen loveus. Pidä se hyvin tallessa. Kyllä totisesti pidän, Thorin sanoi ja ripusti avaimen ohueen ketjuun, joka oli hänen kaulassaan nutun alla. Nyt rupeaa toivo pilkottamaan. Tämä tieto on oleellinen. Tähän asti meillä ei ole ollut selvää käsitystä, mitä pitäisi tehdä. Aikomus oli kulkea itää kohti niin huomaamatta ja varovasti kuin mahdollista aina Pitkäjärvelle saakka, jonka jälkeen olisi odotettavissa vaikeuksia. Ja paljon ennen sitä, mikäli minä tiedän mitään itään vievistä teistä, keskeytti Gandalf. Sieltä voisimme jatkaa vaikka Vuolaan virran yläjuoksulle, jatkoi Thorin kiinnittämättä huomiota hänen sanoihinsa. Laakson raunioille. Se on vanha kaupunki vuoren varjossa. Mutta pääportti ei houkutellut meistä ketään. Portti on paksussa kalliossa vuoren eteläpuolella, ja joki virtaa siitä ulos, ja siitä kulkee myös lohikäärme. Sitä paitsi turhan usein, ellei ole muuttanut tapojaan. Pääportille ei ole asiaa, velho sanoi, ellei mukana ole mahtavaa soturia, suorastaan urhoa. Minä yritin löytää sellaisen, mutta sotureilla on täysi työ sotia keskenään kaukaisilla mailla. Näillä seuduin ovat urhot harvassa, elleivät kerrassaan loppuneet. Miekat ovat täällä päin enimmäkseen tylsiä ja kirveitä käytetään puiden kaatamiseen, kilpiä kehtoina tai tarjoiluastion kansina. Lohikäärmeet ovat sopivan kaukana ja sen tähden niihin uskotaan vain puoliksi. Niin minä tyydyin viekkaaseen voroon. Päätöstä vahvisti se, että muistin sivuoven olemassaolon. Tässä on siis pikkuinen ystävämme Bilbo Reppuli, meidän voromme, valittu ja valikoitu. Ryhtykäämme suunnitelmien tekoon. Hyvä on, sanoi Thorin. Ehkäpä tämä asiansa osaava voro esittää meille ajatuksia ja ehdotuksia. Hän kääntyi muka kohteliasti Bilboon päin. Aluksi tahtoisin tietää vähän enemmän, Bilbo sanoi vähän hämmentyneenä ja poissa tolaltaan, mutta edelleen täynnä tukin puhtia ja valmiina jatkamaan. Siis kullasta ja lohikäärmeestä ja koko jutusta, ja miten kulta joutui sinne ja kenen se on ja niin edelleen. No mutta, Thorin sanoi, teillähän on kartta nenän edessä. Ettekö te kuulleet lauluamme? Tässähän on puhuttu samasta asiasta tuntikausia. Vaikka niin, mutta minä tahdon täyden selvyyden, Bilbo intti virallisella äänellään, jota hän yleensä käytti puhuessaan henkilöille, jotka tahtoivat lainata häneltä rahaa. Ja yritti parhaan kykynsä mukaan vaikuttaa viisaalta ja harkitsevalta ja ammattimaiselta ja täyttää Gandalfin suosituksen mitata. Ja tahtoisin myös tietää, mitkä ovat vaarat, mitä kuluja tulee, paljonko aikaa menee sekä minkälainen on palkkio ja niin edespäin. Millä hän tarkoitti, mitä minä siitä hyödyn ja tulenko takaisin hengissä. Minä selitän, sanoi Thorin. Kauan sitten, isoisäni Rorin aikaan, sukumme ajettiin pois kaukaisesta Pohjolasta, ja kääpiöt muuttivat kaikki ne rikkauksineen ja työkaluineen takaisin tähän vuoreen, joka kartassa näkyy. Kaukainen esi-isäni Thrain vanha oli aikoinaan löytänyt sen, mutta nyt kääpiöt louhivat ja kaivoivat ja laativat suuremmat salit ja isommat työpajat, ja minä luulen, että he samalla löysivät melko lailla kultaa ja runsaasti jalokiviä. He siis rikastuivat, ja heidän maineensa levisi laajalle, ja minun isoisäni hallitsi jälleen vuoren alaisena kuninkaana, ja häntä kohtelivat kunnioittaen myös kuolevaiset ihmiset, joita asui etelässä,
ja joita levittäytyi hitaasti vuolasta virtaa ylös aina vuoren varjoon saakka. He rakensivat sinne Laakson, iloisen kaupungin siihen aikaan. Kuninkailla oli tapana lähettää hakemaan meiltä seppiä ja maksaa runsaat palkkiot taitamattomillekin. Isät pyysivät, että ottaisimme heidän poikiaan oppiin ja maksoivat avokätisesti etenkin ruokapalkkaa. Miten tämä voi olla tyhjä? Isät pyysivät, että ottaisimme heidän poikiaan oppiin ja maksoivat avokätisesti etenkin ruokapalkkaa. Kääpiöt kun eivät itse ikinä jaksaneet sitä kasvattaa tai etsiskellä. Kaiken kaikkiaan ne olivat hyviä aikoja, ja köyhimmälläkin oli rahaa tuhlattavaksi ja lainattavaksi, ja oli yllin kyllin aikaa tehdä kauniita esineitä ihan huvin vuoksi, puhumattakaan ihmeellisistä taikaleluista, jollaisia ei enää tähän maailmaan aikaan missään tapaa. Niin täyttyivät isoisäni salit sotisovista ja jalokivistä ja koruesineistä ja maljoista, ja Laakson lelumarkkinat olivat koko Pohjolan ihme. Rikkaus se epäilemättä toi lohikäärmeen paikalle. Lohikäärmeet rosvaavat kultaa ja hopeaa, kuten tiedätte, ihmisiltä ja haltijoilta ja kääpiöiltä, mistä ikinä aarteita löytävät, ja ne vartioivat saalistaan koko elämänsä, ja ne elävät käytännöllisesti katsoen ikuisesti, ellei niitä tapeta, osaamatta nauttia ensimmäisestäkään vaskisormuksesta. Ne eivät juuri erota hyvää työtä huonosta, vaikka niillä kyllä yleensä on hyvä haju kulloisenkin hetken markkina-arvosta. Eivätkä ne osaa valmistaa mitään itse, eivät edes korjata repsuttavaa suomua. Noihin aikoihin pohjoisessa oli paljon lohikäärmeitä, ja kulta lienee ollut käymässä harvinaiseksi. Kääpiöistä ne, jotka eivät saaneet surmaansa, pakenivat etelään, ja lohikäärmeiden tuottama tihu ja tuho ja yleinen hävitys pahenivat pahenemistaan. Siellä eli silloin yksi erityisen ahne, vahva ja ilkeä lohikäärme nimeltä Smaug. Eräänä päivänä se nousi siivilleen ja lensi etelään. Ensiksi me kuulimme kuin pyörremyrskyn äänen pohjoisesta, ja vuoren männyt nitisivät ja katkeilivat tuulessa. Jotkut kääpiöt, jotka sattuivat olemaan ulkosalla, onnekseni olin yksi heistä, minä olin siihen aikaan seikkailunhaluinen ja reipas kääpiön kloppi, ja aina omilla teilläni, mikä pelasti henkeni tuona päivänä. Me siis näimme hyvän matkan päästä, kuinka lohikäärme laskeutui vuorellemme tulisuihkun keskellä. Sitten se vyöryi rinnettä alas, ja sen päästyä metsään syttyivät puut tuleen. Silloin soivat jo kaikki kellot Laaksossa, ja soturit astuivat aseisiin. Kääpiöt purkautuivat ulos suuresta portista, mutta lohikäärme odotti heitä. Yksikään ei päässyt pakoon tuona päivänä. Joesta nousi sankka huuru, ja Laakson ylle laskeutui sumu, ja sumun turvin lohikäärme tuli kaupunkiin ja surmasi suurimman osan sotureista. Tämä on se tavallinen tarina, joka oli valitettavan yleinen siihen aikaan. Sitten Smaug meni takaisin ja ryömi sisään pääportista ja penkoi kaikki salit, väylät, käytävät, tunnelit, kellarit, kammiot ja kulkutiet. Sen jälkeen ei vuoren sisään jäänyt eloon yhtäkään kääpiötä, ja lohikäärme otti kaikki rikkaudet itselleen. Varmaan se on kasannut kaiken isoksi keoksi syvälle vuoren uumeniin, sillä se on lohikäärmeiden tapa, ja käyttää kekoa vuoteenaan. Myöhemmin sillä oli tapana ryömiä ulos suuresta portista ja saapua Laaksoon öiseen aikaan, ja raahata sieltä mukaansa ihmisiä, etenkin nuoria neitoja, syödäksensä ne. Ja tätä jatkui, kunnes Laakso lakkasi olemasta, eikä sinne jäänyt ketään, koska ihmiset olivat joko kuolleet tai lähteneet pois. En osaa varmasti sanoa, mitä siellä nykyään tapahtuu, mutta en usko, että kukaan asuu Pitkäjärven vastarantaa lähempänä vuorta. Ne muutamat meistä, jotka olimme ulkona matkan päässä, piileksimme ja itkimme ja kirosimme Smaugia, ja yllättäen joukkoomme liittyivät partakärryten isäni ja isoisäni. Heidän muotonsa oli synkkä ja he puhuivat vain vähän. Kun kysyin, miten he olivat päässeet pakoon, he käskivät minun pitää suuni kiinni ja sanoivat, että aikanaan saisin kyllä tietää. Sen jälkeen lähdimme pois ja jouduimme ansaitsemaan elantomme, miten kykenimme kulkiessamme pitkin ja poikin maita, ja välistä vajosimme niin alas, että teimme karkeessepän töitä, jopa louhimme hiiltä. Mutta koskaan emme ole unohtaneet aarretta, joka meiltä varastettiin. Ja jopa nyt, kun minun on myönnettävä, että meillä on jo yhtä ja toista syrjään pantuna, emmekä ole enää varattomia. Tässä kohden Thorin silitti kaulassaan roikkuvaa kultaketjua. Meillä on yhä aikomuksenamme saada aarre takaisin ja kostaa Smaugille.
jos vain ikinä voimme. Olen usein ihmetellyt isäni ja isoisäni pakoa. Nyt käsitän, että he ovat käyttäneet sivuovea, josta kukaan muu ei tiennyt mitään. Nähtävästi he olivat laatineet alueesta kartan, ja minä tahtoisin tietää, miten Gandalf on hankkinut sen käsiinsä ja miksi se ei ole minulla, joka olen laillinen perijä. Minä en ole hankkinut sitä käsiini, se annettiin minulle, velho sanoi. Sinun isoisesi Thror sai surmansa Atsog-örkin kädestä Morian kaivoksissa, kuten muistat. Kirottu olkoon Atsogin nimi, niin sai, Thorin sanoi. Ja isäsi Thrain lähti teilleen huhtikuun 21. päivänä, josta tulee kuluneeksi tasan 100 vuotta viime torstaina. Etkä sinä ole nähnyt häntä sen päivän jälkeen. Totta se on, Thorin sanoi. No, isäsi antoi tämän minulle annettavaksi sinulle, ja minä olen valinnut hetken ja tavan, jolla sen teen, mistä sinun tuskin kannattaa minua syyttää, kun ottaa huomioon, minkämoinen vaiva sinua oli löytää. Omaa nimeään isäsi ei muistanut, kun hän antoi paperin minulle, ja sinun nimeäsi hän ei maininnut. Kaiken kaikkiaan minä ansaitsen omasta mielestäni kiitokset. Tässä se nyt on, hän sanoi, ja ojensi kartan Thorinille. Minä en ymmärrä, Thorin sanoi, ja Bilbon teki mieli sanoa samaa. Selitys ei tuntunut selittävän mitään. Sinun isoisäsi antoi kartan pojalleen tallessa pidettäväksi ennen astumistaan Morian kaivoksiin, sanoi Gandalf hitaasti ja synkeästi. Isoisäsi kuoltua, isäsi lähti koettamaan onneaan kartan avulla ja joutui toinen toistaan ikävämpiin seikkailuihin, pääsemättä silti lähellekään vuorta. Minä löysin hänet noidan tyrmästä, jossa hän virui vankina. Mitä ihmettä sinä siellä teit? Kysyi Thorin, jota puistotti, ja kaikki muutkin kääpiöt kavahtivat. Esillä väliä. Olin tapani mukaan ottamassa asioista selvää, ja sepä olikin ilkeää ja vaarallista työtä. Vähältä piti, ettei itse Gandalf jäänyt loukkuun. Minä yritin pelastaa isäsi, mutta se oli liian myöhäistä. Hänen järkensä oli sumennut ja hänen aivoituksensa harhailivat, eikä hänen päässään ollut juuri mitään kartan ja avaimen lisäksi. Me olemme aikaa sitten kostaneet Morian örkeille, sanoi Thorin. On aika ryhtyä miettimään, mitä tehdä noidalle. Älä ole hullu. Sen vihollisen mahti ylittää roimasti maailman kaikkien kääpiöiden yhteisvoiman, vaikka joku saisi heidät kokoon maailman 4 kulmalta. Isäsi ei toivonut muuta kuin, että hänen poikansa lukisi karttaa ja käyttäisi avainta. Lohikäärmeessä ja vuoressa on teille tehtävää enemmän kuin kyllin. Kuulkaa, sanoi Bilbo ja vahingossa ääneen. Kuulkaa mitä? He kysyivät kaikki ja kääntyivät häneen päin, ja hän meni niin sekaisin, että vastasi. Kuulkaa, mitä minulla on sanottavana. Mitä? He kysyivät. Minusta näyttää, että teidän kannattaisi matkata itään ja katsoa, miltä siellä näyttää, kun siellä on se sivuovi ja kaikki, ja joskus kai lohikäärmeetkin nukkuvat. Jos kökötätte kuistilla tarpeeksi kauan, veikkaan, että keksitte lopulta jotakin. Ja emmekö me teistäkin ole jo puhuneet tarpeeksi yhden illan osalle, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Kuinka olisi, jos menisitte nyt yöpuulle ja lähtisitte matkaa virkkuina aamuvarhaisella? Minä tarjoan hyvän aamiaisen. Tarkoititte kai sanoa, että me lähtisimme, Thorin korjaisi. Ettekö te ole voro? Eikö kuistilla kököttäminen ole teidän työtänne, jos jätetään puhumatta siitä, kuka ovesta menee sisään? Mutta yöpuulle menosta ja aamiaisesta olen samaa mieltä. Minulle 6 munaa kinkun kanssa, kiitos, näin ennen matkaa, ja paistettuna, ei upotettuna, ja varokaakin rikkomasta keltuaisia. Kun koko muu joukko oli tilannut aamiaisen yhtä komentelevaan sävyyn, mikä suuresti harmitti Bilboa, kaikki nousivat pystyyn. Hobbitin oli löydettävä kaikille yösiä. Kaikki vierashuoneet olivat pian tupaten täynnä, ja hän sijasi vuoteet tuoleille ja sohville, ennen kuin hän oli saanut kaikki sijoitetuksi. Ja sitten hän meni omaan pikkuvuoteeseen väsyneenä, eikä kaikin puolin tyytyväisenä. Yhden asian hän päätti, että hän ei vaivautuisi heräämään aikaisin valmistamaan aamiaista kaiken maailman kääpiöille. Tukin puhti oli haihtumaan päin, ja hän epäili suuresti, lähtisikö hän millekään matkalle seuraavana päivänä. Maatessaan sängyssä hän kuuli Thorinin yhä hyräilevän itsekseen parhaassa vierashuoneessa isännän makukamarin vieressä. Yli sumuisten kylmien vuorien noiden, syvyyksiin ikiluolien onkaloiden, matka jatkua saa ennen kuin sarastaa, sinne tie käy kultamme hakijoiden. Bilbo nukahti tämä laulu korvissaan, ja se aiheutti hänelle epämiellyttäviä unia.
Hän heräsi vasta pitkälti sadastuksen jälkeen.